No mut moi vaan just sulle, joka tätä videoa kattelee, se on Nova vlogailee täällä ja mä hei toivon, että just sulla on tosi positiivinen ja aurinkoinen fiilis. Joo, ei mut what up kaikki saatanan teletapit, mikä meininki. Se on Nova täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Onks sulla ollut tänään hyvä päivä, vai onks sulla ollut huono päivä, vai onks sulla ollut jotain siltä väliltä? Kommentoi hei ihmeessä tonne alle, koska mua niin paljon kiinnostaa. Hei, tää on storytime video, let's go hype in the chat. Ja niinku otsikosta voi päätellä, niin aika helvetin oudosta aiheesta, taas vaihteekseen mikä yllätys. Mut lyhyesti sanottuna, tää video tulee liittyä siihen, kun yhden meidän koululaisen vaari tuli meidän koululle hyvin vahvassa humalassa, ja alkoi sitä aiheuttaa vähän kaikenlaisia ongelmia siellä, ja sitten ei meinattu päästä eroon millään, et niinku piti vältää rautalangasta, et hei äijä, sä oot päihtyneenä alueella, missä on lapsia, sun ei varmaan pitäisi olla täällä. Joillekin tää on semmonen ihan perusjuttu, et okei, joo mä tiedän, mut kaikille ei vissiin. Ja mä haluan kertoa, että mitä tää tilanne meni tähän, ja miten se päättyi, ja jos tää video on sun mielestä hyvä, heitä peukut pystyyn, koska jokainen, joka tykkää tästä videosta 3 sekunnin sisällä, pääsee Jarin pontikka tehtaalle, koska Jalin suklaatehdas on aika kuollut juttu, mut mun puolesta me voidaan aloittaa. Eli mä olin ala-asteella, kun tää tapahtui, ja siitä syystä mä en muista kaikkea täysin niinku yksityiskohtaisesti, mutta sen mä muistan, että oli semmonen viikko, kun meidän koulussa käytiin paljon vanhempainiltoja, ja vanhempainillat meidän koulussa oli semmosia, mihin meidän opettajat niinku velvoitti meidän vanhempia osallistumaan. Tietenkin, koska siellä katsotaan niinku oppilaan koulumenestystä ja mahdollisia jatkosuunnitelmia vaikka tukiopetukselle, jos sillä on tarvetta. Kaikki nyt varmaan tietää, mikä on vanhempainilta, mutta selitin silti. Ja meidän koulussa oli sitten yksi poika, joka oli aika silleen mielenkiintoinen ja sillä oli aika outo semmonen tausta. Että se oli esimerkiksi sen lyhyen kouluhistorian aikana vaihtanut monta kertaa kouluja, koska se ei vaan pystynyt keskittymään tai saanut mitään aikaiseksi. Ja sanotaan, että se jävän nimi on vaikka Pablo. Mä viittis sanoa se oikeeta nimeä, koska se on sen verran harvinainen, että jos mä sanon sen, niin se jätkä on aika helposti tunnistettavissa, ja sitten mä saan doksailusyytteet ja kaikkea tällaista. Ne on semmosia juttuja, mitä mä koitan välttää, kun mä teen tämmösiä videoita, joten Pablo. Se, mitä mä tiesin Pablosta, oli about just sen verran, mitä Pablo itsestään jako meille. Eli Pablo ei asunut sen vanhemmilla, koska se vanhemmat ei kyennyt pitää huolta Pablosta, joten se asui sit sen vaarilla. Ja Pablo sanoi, että se vaari on semmonen, että sitä ei kiinnosta esimerkiksi, mihin asti Pablo on ulkona, vaikka me oltiin ala-asteikäisiä, ja se vaari ei kiinnostanut, kuinka paljon Pablo pelaa. Pablo sai pelata vaikka aamusta iltaan GTAta, jos sitä huvitti. Ja kun mä olin ala-asteikäinen, niin mä olin silleen, damn, toi kuulostaa siistiltä, että oispa mulkin tommoset huoltajat. Mutta tälleen jälkeenpäin ajateltuna, toi kuulostaa lapsen laiminlyömiseltä, joka on aika surullista. Ja kun mä olin ala-asteella, mulla oli yksi paras kaveri, joka asui aika lähellä Pabloa ja sen vaaria. Ja se kertoi välillä tämmösiä juttuja, että Pablon vaari huutelee ihan täysin kännissä niiden parvekkeilta niinku ohikulkijoille, jotain ihan random settiä. Ja että se muutenkin riahuu siellä kännissä, ja että siellä on käynyt poliisit muutaman kerran. Ja mä ihmettelen tähänkin päivään asti, että miten se jätkä ei ollut koulukodissa, tai miten siitä ei tehty sossuilmoituksia tai mitään tällaista. Mä siis veikkaan, että varmaan vähän myöhemmin tehtiin, mutta silloin kun Pablo oli sen lyhyen ajan meidän koulussa, niin en mä kuullut ikinä, että siitä oltaisiin tehty mitään ilmoitusta, tai että se oltaisiin sijoitettu koulukotiin. Mutta okei, takas aiheeseen. Eli oli just se viikko, kun meidän koululla käytiin näitä vanhempainiltoja, ja Pablo ja se vaari ei koskaan osallistunut niihin, koska se vaikutti olevan ihan se ja sama sille Pablon vaarille, että miten se Pablon koulunkäynti menee, että sillä ei oikeastaan ollut väliä sillä, mikä on kanssa aika masentavaa, mulla on pakko sanoa. Mutta joo, sit yhtenä koulupäivänä, just ennen kuin välitunti oli alkamassa, niin siinä oli minä, pari mun kaveria ja Pablo, ja sit Pablo näytti jotenkin silleen tosi vaikealta, tai silleen huolestuneelta ehkä pikkusen, ja sit me oltiin silleen, mikä meininki Pablo, että kerro vaan. Ja Pablo oli silleen, että joo, että me pidetään niinku ne vanhempainilta jutut tänään erikseen, että mun vaari on tulossa tähän koululle, ja me joudutaan hoitaa ne sit niinku siinä pienluokassa opettajan kanssa, kun muut on välitunnilla. Ja sit me oltiin silleen, että no miksi toi on huono asia, tai siis joo, sä et pääse välkälle, että kyllä mä fiilaan mut niinku silti. Ja sit Pablo sanoi, että se ei oikein halua, että se vaari tulee sinne koululle, että sitä hävettää. Ja sit mä vaan ajattelin silleen, että eiks kaikki hävetä niitä omat vanhemmat ton ikäisen, koska silloin kun mä olin ton ikäinen, niin kyllä se oli jotenkin silleen tosi nolo aina, jos meni mutsinkaan kauppaan, niin ei halunnut, että kukaan kaveri näkee jostain syystä. Mä en tiedä, mikä juttu siinä oli, mutta mä muistan itselläni ainakin ala-asteikäisen tämmösen jutun, ja mä ajattelin, että Pablolla olisi sitten vähän jotain samaa. Että kunhan se vaari ei tuu niinku paskat housussa ja kullihousuja ulkopuolella sinne koululle, niin kaiken pitäisi olla ihan ok. Mut joo, okei, välkki oli just alkamassa, me oltiin laittamassa kaikki vaatteet päälle jostain käytävällä, ja sit yhtäkkiä se käytävän ovi aukes, ja Pablon vaari tuli sinne, ja se huusi saman tien jotain, että Pablo, missä se sun opettaja on? Mennään nyt hoitaa tää homma alta pois, saatana. Ja kaikki oli vähän silleen, damn Pablo,
Okei, nyt me kyllä tiedetään, mitä sä niinku tarkoitit, että sun vaari on vähän erilainen vissiin. Ja tää äijä haisi ihan by the way muuten viinalle. Se oli aloittanut aamukänneellä sen päivän. Ei kysymystäkään siitä, etteikö ois. Okei, tää jätkä oli kännissä, kun se tuli koululle. Ja joo, sit se Pablo pienryhmän opettaja tuli siihen. Semmonen suht nuorehko nainen. Ja se alkoi jotain flirttailee sillä. Jotain, että no, oispa munkin kouluaikoina ollut tollasia opettajia. Niinku ihan sairaan ällöttävää settiä. Ja kaikki vaan katsoi sitä Pablo vaaria silleen, että mitä helvettiä ja että sä tuut kännis koululle, sä näet Pablo opettaa, sä koetat iskeä sitä, haluat kläppää sitä nopee, lähtee himaan jatkaa dokaamista. Ei näitä vanhempaa iltoa hoideta tälle ajan. Se jätkä olisi kyllä oikeesti tarvinnut jotain käytöstapoja ja lasten kasvatusvinkkejä, mut sit toisaalta, kuka mä oon sanoo mitään lasten kasvattamisesta, kun mä oon vasta 21, mitä mä mistään tiedän. Okei, mut me lähdettiin välitunnille, ja tämän välitunnin aikana nämä asiat alkoi eskaloitumaan ihan sairaasti siellä koulun sisällä, ja mä ihmettelinkin yhdessä vaiheessa, että miten täällä yhtäkään välkkävalvojaa ulkona. Me ollaan kuitenkin ala-asteikäisiä ja silleen, että meidän koulusta kaikki karkassaan johonkin TH-markettiin hakee karkkia välkällä. Että siellä oli aina edes yksi välkkävalvoja, mutta sen välitunnin aikana siellä ei ollut yhtäkään välkkävalvojaa, mikä oli tosi outoa. Ja tämähän johtui siis siitä, että nämä välituntivalvojat oltiin kutsuttu sisälle just tämän Pablon vaarin takia, koska se oli alkanut tää sekoilemaan siellä. Ja homma meni siis silleen, että kun tää välkkä loppui ja kaikki pääsi sisälle, niin ensimmäinen juttu, minkä kaikki kuuli, oli se, että Pablon vaari huusi ihan täysin niille opettajille. Siis siinä oli valehtelematta 607 opettaa keräytynyt siihen ympärille, koska tilanne oli lähes käsistä. Ja tää vaari siis huusi niille opettajille, että nämä opettajat ei ota Pablon niinku koulunkäyntiä yhtä tosissaan, koska Pablo on ulkomaalainen. Ja koitti niinku tavallaan vetoa just siihen. Ja sit se oli huutanut kaikkea, että ne opettajat on perseestä, että ne opettajat on liian tyhmiä kouluttaakseen oppilaita. Voitte sitä kuvitella? Se äijä, joka huusi näitä juttuja, oli itse päihtyneenä koulualueella. Niinku, eikä suostunut ottaa yhtään vastuuta siitä, että se lapsen koulunkäynti on ihan päin helvettiä. Niinku missä maailmassa me eletään, että tää on edes mahdollista? Ja joo, ne opettajat siis koitti rauhoitella sitä tilannetta olla silleen, että hei, no niin, kaikki oppilaat nyt menkää nopeasti luokkiin, että ei täällä tapahdu mitään. Ja se Pablo vaari oli ihan kännispäissä asia silleen, että joo, et mä en lähde täältä, että joudutte soittaa poliisit, että saatte mut pois täältä. Niinku mitä? Sä vielä haluat, että sulle soitetaan poliisi? Niinku okei. Okay. Fine. Mut joo, sit yksi niistä opettajista sanoi, että okei, selvä, että me kutsutaan poliisit paikalle. Ja oisitte nähnyt Pablon ilmeen, kuinka sitä hävetti. Siis sitä oikeesti hävetti niin paljon, että se olisi halunnut varmaan kaivaa itteensä maan alle ja jäädä sinne. Mut joo, tää Pablon vaari soitti siinä suuta sit jonkun aikaa, ja kun tää opettaja oli just puhunut siitä poliisista tulossa, niin sit se jotenkin havahtui, että hetkinen, haluuks mä oikeesti poliisit tänne, sen takia, koska mä oon päihtyneenä koulualueella, kumpi täs hävii, kumpi täs voittaa, ei oo varmaan kauhean vaikea punnita, et kyllä se on se Pablon vaari, joka sinne poliisiautoon lähtee, eikä se opettaja, joten joo, sit se tajus sen, ja se sanoi, että joo, että mä lähden tästä kotiin, että mulla ei ole aikaa tällaiselle. Toisin sanoen, sille tuli laskut, ja se halusi päästä tasoittaa sen känniä. Ja nämä poliisit ei ikinä siis saapunut koulualueelle, että se oli vaan semmonen uhkaus näiltä opettajilta, joka luoja kiitos toimi. Ja joo, Pablo jäi sit sinne koululle, se vaari lähti kotiin. Ja Pablo oli joku pari vuotta sen jälkeen vielä meidän koulussa, mut sit se taas vaihtoi koulua. Ja se pari vuoden aikana mä en oikeastaan kuullut kauheasti sen vaarista, paitsi jotain pieniä satunnaisia juttuja, että se on nähty kännissä jossain. Ja Pablo aletti ehkä pikkusen kiusaamaankin siitä. Ja en tosiaan tiedä tähänkään päivään asti, että joutuko Pablo koulukotiin vai ei. Mä toivon oikeasti, että se joutui ihan vaan sen omaks parhaaksi, koska sillä ei oikeasti ollut ihmistä sen elämässä, joka olisi huolehtinut siitä tai välittänyt koulunkäynnistä. Ja ding ding ding, tämmönen pieni ylläri, jokainen lapsi tarvitsee huoltajan, jota kiinnostaa sen koulunkäynti ja elämä muutenkin. Aika perussettiä mun mielestä. Mut joo, tällainen story tällä kertaa, ja kiitti kaikille, jotka tsekkas tän. Shoutout Pablo, kaikkea hyvää sulle. Ja kommentoi ihmeessä alas, jos sulla on koskaan käynyt jotain saman tapasta. Tai jos sä haluat muuten vaan jakaa joku story sun elämästä, niin mä tykkään lukea tää storeja, antakaa palaa. Ja pitäkää hei oikeasti hyvä päivä. Tuolla kaunis sää, nauttikaa siitä, ennen kuin alkaa taas tuulla ja tulee hirveät myrskyt. Ja joo, se oli Nova. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!